podcast. Tervetuloa, hyvä kuulija, Renttaaja podcastin kolmannen jakson pariin. Minun nimi on Simo Vilhunen ja tällä kertaa meillä on aiheena urheilulliset teemat, sillä meillä on täällä mukana Rentan sponsoroimia urheilijoita, kaksi kappaletta. Rentalla on tämmöinen tiimi nimeltä Team Renta, joka on tosiaan Rentan sponsoroinnin tämmöinen keihään kärki. Tässä on useampi suomalainen huippu-urheilija mukana tiimissä ja tällä kertaa meillä on heistä kaksi täällä mukana lähetyksessä, Topi ja Ella. Morjesta, morjesta. Kiva päästä paikalle. Elikkä meillä on Topi Raitanen, Team Rentan estejuoksun osaaja ja sitten Ella Junnila, korkeushyppääjä. Mitäs tällä hetkellä istutaan jokainen meistä kolmesta eri päässä Suomea käytännössä, niin missä Topi tällä hetkellä pidät majaa? Tällä hetkellä sitä ollaan ihan koti Suomessa ja Jyväskylässä omassa olohuoneessa tätä höpistää ja päiväreinit tehty ja ei muuta kuin päivällispöytää odottamaan. Miten Ella? Joo, no mäkin olen itse asiassa Jyväskylässä ihan kotona. Tosin mä istun tässä keittiössä, että mä tulin juuri reeneistä ja söin vähän ja otin tuosta just kutimet käteen ja tuossa villasukkaa aloittelen. Okei, eli teillä kuitenkin niin kuin urheilijan elämä ja treenaaminen jatkuu, vaikka meillä on mielenkiintoinen vaihe maailmanhistoriassa tässä käsillä, eli eletään vähän tämmöistä poikkeusolojen aikaa. Miten se on vaikuttanut teidän tämänhetkiseen arkeen noin niin kuin ensimmäisenä viikkoina, Topi? No, piti lähteä 17.3. Amerikkaan korkean paikan leirille ja se nyt jäi sitten välistä ja muuten harjoitusohjelma ja rytmitys säilyy aika samana, mutta vuoriston sijaan ollaan kotimaassa ja tehdään ne harjoitukset täällä tämän kevään osalta, että ehkä isoin tämmöinen niin kuin harjoituksellinen asia on se, että missä vaiheessa pääsee kilpailemaan, niin missä vaiheessa sitten ruvetaan sitä kilpailukuntoa tuomaan esille, niin sen tiedon odottelu tässä on päällä, mutta harjoitusviikot jatkuu ja perusasioita vahvistetaan ja meidän lajissa varsinkin kestävyyslajissa niin pitää harjoitella pitkäjänteisesti ja se on niin kuin, ei ole semmoista niin ongelmaa siinä, että pitääkö tuoda viikon päästä se tuloskunto esille, että se kuitenkin meillä on useampi vuosi juosta ja kyllä ne isot kisat on vielä edessä. Eli odottavissa tunnelmissa mennään siellä. Kyllä. Mites Ellan meininki tällä hetkellä? No, perusperiaatteelta aika samanlainenkin, että munkin piti lähteä 7. päivä huhtikuuta ulkomaan leirille tuonne Espanjaan, Teneriffalle. Mutta nyt sitten vallitsevan tilanteen takia niin harjoittelen koti-Suomessa ja vähän jouduttiin tekemään harjoitusohjelman muutoksia, että kun ympäristö ei ole ihan yhtä lämmin, niin silloin keholtakaan ei voi odottaa ihan samanlaista irtiottokykyä, kun olisi sitten siellä lämpimässä kelissä, niin pikkasen jouduttiin muokkaamaan harjoittelua ja harjoitusten sisältöjä ja tehon määrää, mutta isossa kuvassa niin ihan kevään harjoitusten mukaisesti, että tietty samalla tavalla kuin mikä Topi tuossa mainitsi, että se, että koska kilpailut alkaa, niin luo semmoisia pieniä kysymysmerkkejä, että mulla on ehkä vähän eri tavalla se kilpailuihin valmistautuminen, tai siis olisi hyvä tietää, että milloin ne kisat on noin 6 viikkoa etukäteen viimeistään, että voidaan kaivaa sieltä sitä semmoista hyvää herkkää kuntoa esille, että jos tiedot tulee viime tinkaan, niin se huomattavasti vaikeuttaa sitten sitä kilpailemista.
Eli tällä hetkellä mennään vähän niin kuin semmoisessa odottavassa tunnelmassa niin kuin kummankin teidän osalta. No, meille tuli tällä kertaa tosi paljon, meillä on aina tässä Renttaa ja podcastissa niin tämmöinen myöskin yleisön kysymysosio, ja koska näitä on tällä kertaa sen verran monta, ja halutaan tietenkin tarjota mahdollisuus seuraajillekin tulla mukaan tähän podcastin tekemiseen ja kysyä mahdollisimman monta, niin mä tiputtelen näitä välillä täällä, kunhan mennään eteenpäin, niin pikkuhiljaa niin kuin aiheisiin liittyen. Puhutaan vaikka hetki siitä, että miten tämä tilanne on vaikuttanut teidän motivaatioon. Marja Huntington on lähettänyt tämmöisen kysymyksen. Minkälainen fiilis ja tuntuma, Topi, sulla on niin kuin motivaation suhteen? No kyllä itsellä on tosi hyvä motivaatio, eikä siinä niin kuin ole ollut tällä koronatilanteella vaikutusta. Ja ehkä siinä apuna on se, että mulla on, lunastanut paikan jo ensi kesän toki olympialaisiin ja tietää, että siellä pääsee kilpailemaan, että harjoittelu kuitenkin isossa kuvassa tähtää siihen, että siellä ollaan sitten tähän hetkisen tai tähän asti sen uran parhaimmassa kunnossa. Mutta kyllä se niin kuin kilpailuja varten tässä kuitenkin harjoitellaan ja toivoo, että ainakin kesällä pääsee kilpailemaan. Ja niin kuin Ella tuossa sanoi, että hän tarvii 6 viikkoa siihen, että olisi hyvä saada tietää kilpailuista, niin kyllä se niin kuin tulosurheilua, kun tämä yleisurheilu on, ja se ainakin itseä paljon motivoi, että näkee se oman kehittymisen sitä kerrosta, ja kilpailut on ne paikka, missä se niin kehitys kuitenkin mitataan, niin se niin kuin motivoi lisää sitten, kun näkee itsensä kehittyvän, ja kilpailut on se paikka, missä se nähdään, niin sitä tässä odottaa, että missä vaiheessa näkee, että mitä tänä talvena on saatu aikaa, mutta ei ole mitään semmoista niin kuin en ole jättänyt treenejä tekemättä sen takia, että olisi väsyttänyt tai olisi kiinnostanut. Mikä sulla niinku tuntuma on niistä Tokion olympialaisista? Mikäs niiden niinku status tällä hetkellä olikaan? No kyllä ne on siirrytty vuoteen 2021 ja mulla on sinne paikka varmistettuna, niin kyllä se totta kai on semmoinen tähän asti sen uran niin kuin isoimmat kilpailut. Ja mulle se on itse näin sen niin positiivisen asiana, että ne siirrettiin, että on silloin vuoden vanhempi ja vuoden kypsempi urheilijana. Ja kyseessä on kestävyyslaji, niin kunhan tässä terveenä pysyy ja harjoittelu puree samalla tavalla mitä aikaisemmin, niin varmasti pystyn olemaan silloin, tai näin uskon, että pystyn olemaan silloin paremmassa kunnossa kuin tänä vuotena. Ja se että tässä vaiheessa ikään kuin 24 vuotta vasta, niin se tulee kyllä tarpeeseen se ekstra vuosi. No miten Ella puolestaan sitten, minkälaisia, miltä sun niin kuin kesän kilpailukalenteri, onko siellä vielä isoja kysymysmerkkejä vai, tai varmastikin on, mutta että mitä sulla on siellä sellaisia pääkisoja, minkä tilannetta seuraat? No noi Pariisin EM-kisat elokuun lopussa on vielä tällä hetkellä sellainen päätähtäin mulle, ja se on kai se sitten samalla on se motivaattori sinne, että mulla on sinne raja tehtynä ja se on se kesän isoin kisa, mutta mä kaiken kaikkiaan tykkään ihan hirveästi kilpailla, ja nyt kun mä hallikaudella en kilpailu ollenkaan, niin se on hyvin kerryttänyt sitä nälkää kisata ja sille, että olisi ollut halua aloittaa kilpailukausi aikaisin, että todennäköisesti ihan toukokuussa, mutta nyt se todennäköisesti siirtyy sinne heinäkuulle kisakauden aloitus, niin kyllä se ihan vaan se, että pääsee kilpailemaan ja pääsee siihen kisafiilikseen ja mittaamaan sitä, että kuka on kentän kovin muija, niin kyllä se itsessään on sellainen, mitä mä odotan ihan hirveästi. Eli niin kuin tavallaan menohaluja olisi jo siinä suhteessa. No, onko sulla niin kuin tavallaan, miten hyvin sä niin kuin tavallaan kestät sen motivaation suhteen sen tilanteen, että jos joutuu odottamaan tai
ootko ihan kylmäpäisesti vaan seuraat tilannetta vai onko jonkinlaisia semmoisia pienen jännityksen merkkejä siinä ilmassa? No, en mä ainakaan koe sitä niin, että semmoista ihan hirveätä jännitystä olisi, että semmoista enemmän niin kuin odotusta, mutta että kukaan meistä ei oikeastaan voi tälle tilanteelle aktiivisesti mitään, että meidän on, me voidaan vaan noudattaa niitä neuvoja ja ohjeistuksia, joita me viranomaisilta saadaan ja toivottavasti tämä tilanne menee sitten ohi ja sitä myötä päästään takaisin tämmöiseen ehkä normalisoituun yhteiskuntaan, jossa sitten myös urheilukilpailut ovat osana, mutta et ei, vaikka se on nyt lykännytkin tätä mun kilpailujen aloitusta, niin ei se semmoista negatiivista tunnetta ole aiheuttanut millään tavalla, että mä kerään siitä voimaa ja sitä, että hei, vitsi, mä niin tykkään tästä mun lajista ja mä en niinku malta odottaa, että mä pääsen sinne ja sit kun mä sinne pääsen, niin niin kuin mä tiedän, miten paljon mä siitä tuun nauttimaan, että kyllä mä koen, että tästä positiivista saadaan irti enemmän kuin negatiivista. Miten sä, Ella, koit sen tiedon siitä, että tänä kesänä ei pysty tekemään näitä rajoja Tokion olympialaisiin, vaan se karsintarajojen tekoaika alkaa vasta silloin joulukuussa ja päättyy sitten 2021? No, ihan kevyesti harmitti silleen alkuun, että toki mä ymmärrän sen niin kuin logiikan siinä taustalla, että miksi ei, mutta kyllä se silti niin kuin pahalta tuntuu, että silleen, että vitsi, että, niin kuin, että mä oon harjoitellut tätä varten, että mä olisin tänä kesänä tosi kovassa kunnossa ja nyt sitten voin mä edelleen kilpailla, mutta niillä kilpailuilla ei ole mitään merkitystä sen suhteessa, että pääsenkö mä olympialaisiin, niin kyllä se vähän harmitti, mutta eipä siinä taas. Kyllä mä taisin sitä päivän harmitella ja sitten mä menin juttelemaan mun valmentajan kanssa ja siellä sitten toteamuksena oli, että no, että sitten hypätään ilman ranking-pisteitä tai niin kuin rajantekomahdollisuuksia ja hallissa sitten hypätään senkin edestä, että jahka niitä tuloksia taas huomioidaan sinne olympialaisiin, että mulla on siellä muutama jännityselementti enemmän kuin Topilla keväässä odottamassa. Niin, mutta just se, että te sitten heti kävitte sen läpi, että haluatte jo lähteä sen niin kuin Tokio-rajan kimppuun niin kuin ensi talvena eli seuraavalla hallikaudella. Joo, tietenkin, että ehkä se niin kuin ideaalin tilanne olisi se, että mä pääsisin hyppäämään tulevana kesänä kovia kisoja niin, että semmoista niin kuin tulosvarmuutta saa rakennettua sinne ja sitten kun sitä tulosvarmuutta on, niin sitten sen rajan voi vaan niin kuin käydä vaan hypähtämässä. Ehkä tälleen liioteltusti sanottuna, että tietenkin, että mitä nopeammin, sitä nopeammin. Että kun se tulos on tehtynä, niin sitä ei tarvitse käydä enää metsästämässä missään, vaan voi keskittyä sitten niihin olympialaisiin. Nyt kun sä puhuit just tästä kuuluisesta metsästämisestä, niin tämä sivusta, kun on seurannut teidän lajia, niin kyseessä on niin herkkä laji, että voisiko tämmöinen jopa helpottaa ensi kesän kisoja siitä, että ei tarvitse niinku miettiä nyt sitä, että olympiaraja 196 vai 195, kumpi se oli. Että pitää koko ajan metsästää nimenomaan sitä rajaa, että nyt pitää mennä, vaan voi vaan hypätä niinku ilman sen suurempaa painetta siitä. No voi, kun se olisikin ollut se 95, mutta kun se on 96, niin... No mä en ehkä muutenkaan lähde semmoiseen niin kuin metsästysajatteluun, että tietenkin se on niin kuin siellä takaraivossa silleen, että okei, että mun pitää hypätä uusi ennätys, mikäli mielin olympialaisiin, mutta ei se ole sellaisena, niin kuin, että okei, että nyt se on pakko joka kisassa yrittää hakea sitä, että tämä on nyt se päivä, kun mä hyppään sen olympiarajan, vaan kyllä mä uskon, että se tulee sitä kautta, että kun on niin kuin hyvä fiilis ja tietää, että kroppa on hyvässä kunnossa, niin kuin, että antaa palaa vaan, että kyllä se sieltä tulee. Että mä en niin kuin itselläni ainakaan usko semmoiseen, että se tulee semmoisen niin kuin pakottamisen kautta, että kyllä se tulee sitä niin kuin hyvän olon kautta ja sen urheilusta nauttimisen kautta. Tai ainakin niin mä sen näen, että tietenkin varmaan lajit eroaa vähän toisistaan, että jossain lajissa niin kuin se voi tulla sieltä ihan vaan, että kun pusertaa tarpeeksi, mutta
mä en koe, että se tässä mun lajissa ja varsinkaan on, niin kuin minulle toimii millään tavalla. Semmoinen pusertaminen. Itse allekirjoitan ihan täysin tuon sama asia. No, näetkö sä, Ella, yhtään sitä samanlaista aspektia, kun Topi tuossa mainitsi, että tavallaan tuo kisojen siirtyminen antaa tietyllä tapaa mahdollisuuden kypsyä lisää urheilijana, niin säkin oot vielä nuori urheilija, niin onko sulla yhtään niin kuin, tavallaan semmoinen hopeareunus tuossa asiassa vai onko se pelkästään niin kuin, hankala juttu? Siis mun mielestä olympialaisten siirtäminen ensi vuoteen on niin kuin, tosi hyvä juttu. Että ainoa mikä siinä nyt silleen kevyesti oli harmittanut oli se, että niitä tuloksia ei voi tehdä ensi kesänä, mutta kyllä mä koen, että se on tosi hyvä juttu, että ne on ensi vuonna ja se antaa just sitä kuuluisaa aikaa mullekin kehittyä ja vakioida sitä tulostasoa tarpeeksi korkealle, että voi sitten olympiapaikasta ja pistesijoista Tokiossa tapella, että ei tämä ole niin kuin sinällään hirveän negatiivinen ja paha juttu, että tietenkin olisi ollut kiva, että ne olisi ollut tänä kesänä, mutta niin kuin ei se tee niistä olympialaisista yhtään sen vähemmän tärkeitä kuin ne on ensi vuonna. Hyvin sanottu. No, tämmöinen nimimerkki kuin Uukkari on kysynyt, että mitä hyvää nämä poikkeukselliset ajat on tuoneet harjoitteluun. Tuossa käytiinkin läpi sitä, että se tavallaan kisojen siirto ei välttämättä ole teidän kummankaan osalta sinällään paha juttu, mutta onko niin kuin itse harjoittelun kannalta niin jotakin hyvää, mitä tästä olisi seurannut? No ainakin omalta osaltani ei ole kyllä mitään hyvää tullut, että puuttuu vuoristoilma ja puuttuu kansainvälinen ympäristö missä harjoitellaan niin sanotusti itseänsä paremmassa seurassa ja tehdä niitä laadukkaita vetoharjoituksia oikeasti kovassa porukassa, kun nyt valitsevan tilanteen takia kuitenkin aika paljon pitää yksin harjoitella ja muutenkin niin kuin puuttuu se kansainvälinen ympäristö täältä Jyväskylän rantaraitilta, vaikka muuten täällä onkin ihan maisemat kunnossa, mutta kyllä se niin kuin, miten saat itseäsi vietyä oikeasti ahtaalle niissä tärkeissä harjoituksissa, niin itse kaipaan siihen seuraa ja semmoista niin kuin pientä kilpailuolomasta omasta tuntumaa. Ja kyllä se toivoo, että jossain vaiheessa tuota kesää nyt pääsisi lähtemään kavereiden kanssa reissuun Keski-Eurooppaan ja käydä tekemässä niin kilpailun valmistava kausi kuitenkin siinä tutussa ympäristössä niin kuin niiden kansainvälisten harjoituskavereiden kanssa, kenen kanssa on niin muutenkin leireillä harjoitellut. Niin, no niin kuin tietenkin se, että kaikki, jotka harjoittelee tässä tilanteessa, tietää, että tämä ei ole ideaalitilanne millään tavalla, mutta jos semmoista jotain positiivista haetaan tästä, niin kun mä oon päässyt harjoittelemaan nyt aika paljon itekseni ja yksinään ja tosiaan kun täällä Jyväskylässä Hipposhalliin pääsen pari kertaa päivässä harjoittelemaan, niin siellä on välillä sellaisia hetkiä, että siinä hallissa ei ole ketään muuta kuin minä, niin silloin mä oon esimerkiksi saattanut hoilottaa siellä itekseni kuulokkeet kormilla niin paljon kuin keuhkoista lähtee ja se on tuonut semmoista ihan uudenlaista rentoutta siihen harjoitteluun, että mä saan palautusten aikana niin kuin zounattua niin kuin hyvin pihalle siitä harjoitustilanteesta, että vaikka siihen harjoitukseen tietenkin keskitytään, mutta että sitten kun palautetaan, niin sit kehon lisäksi mulle pääsee vähän mieli palautumaan siitä ja mä voin lauleskella ja tanssia siellä ilman, että mä häiritsen kanssaliikkujia. No miten Topilla, onko sulla niin kuin jotain tämmöisiä niin kuin täysin tavallisuudesta poikkeavia, paitsi että oot eri paikassa kuin missä nyt olisi tarkoitus olla, mutta et ootko sä kääntänyt sen jotenkin niin kuin harjoitusmetodien suhteen niin kuin tässä hankalassa tilanteessa sitten jotenkin erilaiseksi? No kyllä se niin kuin
sitten kun tuli tieto, että nimenomaan että kilpailuiden alku siirtyy, niin väistämättä vähän otettiin niin kuin tehoja alaspäin, mutta muuten niin kuin perusrytmi on pysynyt samassa että saa vähän niin kuin vietyä sitä peruskuntoa eteenpäin ennen kuin aletaan se kilpailuun valmistava jakso ja mutta ei niin kuin sinänsä ei sen suurempia muutoksia ole tapahtunut, että kyllä se niin kuin itsellä alkuperin oli suunnitelmissa, että olisin itse asiassa tänään olisin juossut ratavitosen Los Angelesissa ja se nyt tietenkin jäi välistä, mutta se oli niin kuin olisi ollut yhden harjoitusjaksen päättävä tämmöinen harjoituskilpailu ja nyt ollaan sitten tehty omia tuota noin niin harjoituskisoja tuon juossut maantien kympinyksiin ja on tuossa äitienpäivän tarkoitus juosta maantien vitonen täällä Jyväskylässä ja mutta ne on semmoista pienellä porukalla ja se kympin juoksin yksin, että tämmöisiä niin kuin omia testijuoksuja pitää tässä saada aikaan, että pitää kuitenkin sitä suorituskykyä yllä. Mulla tekee heti mieli kysyä, että no minkälaisessa kunnossa sä koet tällä hetkellä niin kuin olevas? No kyllä mä, siis harjoitusten perusteella, niin kyllä mä oon elämäni parhaimmassa kunnossa, mutta suorituskyky on vielä niin kuin piilossa tai sitä ei ole lähdetty vielä nostamaan esille, niin se on se aina jännittävä hetki, että mullakin ihan samalla tavalla kuin Ella, niin en tänä talvena en juossu hallissa ollenkaan, koska alun perin oli tarkoitus nimenomaan, että aloitan aikaisemmin keväällä ja nyt huhtikuun puolessa välissä Amerikassa kilpailemaan, kun on normaalisti aloittanut vasta toukokuun lopussa, niin päätti, että tämä hallikausi välistä, koska piti aloittaa keväällä jo aikaisemmin kilpailemaan, niin nyt kun on ollut pidempi kilpailutauko, niin sitä omasta niin kuin suorituskyvystä on, tai niin kuin kilpailusta on pidempi aika, niin ei oikein tiedä, missä se menee. Ja sitten nyt kun tässä ruvetaan tekemään niitä kilpailun omaisia harjoituksia pikkuhiljaa kevään edetessä, niin niillä saadaan sitä suorituskykyä esille ja mitattua. Niin tässä kun saadaan kovat vetoharjoitukset käyntiin, niin sitten se jännitys sinänsä vähän ehkä helpottaa, kun nähdään, että missä tuota tilanteessa sitä ollaan. Testaatteko te jotenkin muuten sitten kanssa kuin vaan näillä omilla maantiekympillä ja vitosella kisoilla, että onko teillä ihan jotain reaktiivisuustestejä tai hapenottotestejä tässä keväisin vielä? No mä oon tyypillisesti käynyt aina yhden mattotestin tekemässä ja itse asiassa nyt kävin tiistaina sen juoksemassa ja tuossa kihulla ja ajateltiin, se oli yksi tämmöinen niin kuin testi suorituskyvystä, mutta kyllä kuitenkin ne ratakisat on se, mikä sen kertoo, että missä sitä mennään. Ja mutta totta kai sitä niin kuin pyrkii pitämään tämmöisillä omilla testeillä niin kuin ylhäällä, että kun aluksi sanoisin, että en tarvitse ihan sitä 6 viikkoa aikaa sille, että olisi valmis niin kilpailemaan, vaan pyritään pitämään suorituskykyä jollain tasolla ympäri harjoituskauden, mutta totta kai se ideaali olisi se Ella mainitsema 6 viikkoa, mutta vähemmälläkin pystyy kyllä aloittamaan niin kuin omalla harjoitustaustalla, että se ollaan niin kuin pidetty niin kuin mielessä koko ajan. Joo, eikö silleen ihan mielenkiintoista, koska ne miten niin kuin me testataan keväisin just suorituskyky, hermostoa, lihaksistoa, niin poikkeaa aika paljon niin kuin, teidän testaamisesta, että meillä ei semmoisia varsinaisia testikisoja ole ollenkaan, vaan ne on niin kuin erinäköisiä reaktiivisuustestejä ja sitten lentävää 20 ja 5 loikkaa ja sellaista, niin mielenkiintoista. Niin, no meillä se on itsellä oikeastaan aika lähtee siitä, että teen keväisen sen niin kuin kontrolliharjoituksia, että vaikka mulla niin kuin harjoitusviikot on hyvin samanlaisia talvisin ja sitä kautta niin niiden kontrolliharjoitusten kautta nähdään koko ajan, missä niin kuin kuormitus menee ja samalla myös näkee, miten talven aikana niin kuin treenivauhdit paranee tietyissä vetoharjoituksissa, mutta sitten kun ruvetaan tekemään keväämällä niitä niin kilpailuomaisia harjoituksia, missä oikeasti juostaan kovaa, niin pyritään tekemään joka vuosi niin kuin samoja harjoituksia, niin pysytään sitten
vertailemaan myös niin kuin niihin aikaisempiin tota noin, niin samoihin harjoituksiin, että se periaatteessa niin kuin, se niin kuin tämmöinen niin kuin testaaminen on niin kuin saattaa olla viikossa 3-4 niin kuin tämmöistä niin kuin ennäs testiä, mitä sitten nähdään myös sitä niin kuin viikon rasitusta ja sitten tietää, että pitääkö ottaa joku kevyempi päivä tai pidästää lenkkivauhtia, että palautuu niistä harjoituksista. Ja että, mutta ei tuommoisia niin samantyyppisiä reaktiivisuustestejä meillä ei ole käytössä kyllä. Tähän liittyy semmoinen yksi kysymys, mikä tuolta nousi Rentalta, niin miten teillä digitalisaatio vaikuttaa teidän tekemiseen, eli huippu-urheiluun? Te puhuitte tuosta, että testaaminen on niin kuin aika tarkkaa, mutta että pystyykö jompikumpi teistä avaamaan, että onko niin kuin tullut jotain aivan uusia digitaaliteknologian tai muuten teknologiaa, digitaalisuutta hyödyntäviä jotakin laitteita tai menetelmiä teidän harjoitteluun? No, mulle varmaan tämmöinen yksi isoin, tai niin kuin uusin ja ehkä isoinkin, joka on tullut, niin mä oon ruvennut käyttämään urheilukelloa, joka pystyy mittaamaan tietenkin ihan perussykettä, mutta myös sykevälivaihtelua ja sitä kautta sitten kehon palautumista. Että se on niin kuin ehkä mulle semmoinen isoin yksittäinen, mikä on tullut, mutta sitäkään mä myönnän, että mä en käytä sitä niin orjallisesti tai tarkasti kuin, tai laajastikaan kuin tätä kyseistä urheilukelloa voisi käyttää, mutta muuten sitten varmaan seuraavaksi uusin, mitä mun harjoittelussa hyödynnetään, niin on noi valokennot, jolla mitataan just lentävää 20 ja erinäköisiä reaktiivisuusjuttuja. Että mun harjoittelussa ei niin kuin ole mitään semmoista äärimmäisen teknistä tai digitalisaatiota hyödyntävää. Että, tai nyt valehtelin. Mulla on mun harjoituspäiväkirja, että harjoitusohjelmat löytyy kaikki netistä, että se on sitten ehkä se toisiksi eniten tekniikkaa vaativa osa-alue sen kellon lisäksi. Onko se kello kertonut sulle jotain niinku uusia juttuja tai onko sen myötä tullut jotain oivalluksia, mitä et olisi muuten ehkä hoksannut tai et olisi valmentajien kanssa hoksannut? No ei ehkä semmoisia suoranaisia niinku aha-elämyksiä, mutta se on ollut hyvänä tukena siihen niinku omaan fiilikseen, että just esimerkiksi tästä kehon jaksamisesta, että jos mulla on niinku tunne siitä, että no nyt niinku vähän väsyttää, että vaikka niinku, että hermosto on nyt väsynyt, niin mulla on niinku jotain dataa siitä olemassa, jota mä voin sitten esittää esimerkiksi mun valmentajille sen lisäksi, että mä sanon, että mua väsyttää. Tietenkin mun valmentajat uskoo mua, että kun mä sanon, että mua väsyttää, eikä ole niinku kyse siitä, mutta että se antaa niinku vähän lisää tukea sille, että okei, että tämä on nyt ihan oikeaa väsymystä, eikä sitä, että mulla on huono päivä. Mutta että sinällään, että en mä esimerkiksi kirjaa sitä dataa mihinkään isosti, että se on mulla tuolla kertymässä päivittäin, että mä sitten pystyn vähän pidemmällä aikavälillä kattoon, että missä kohtaa oltiin väsyneitä ja missä kohtaa ei, mutta että ei mitään sen tarkempaa. Käytätkö sitä myös niin kuin unen seurantaa vai onko se niin kuin päivässä aikaa vaan sulla käytössä? On se mulla öisinkin ranteessa, mutta siitä just niin kuin eniten mä saan irti sitä sykevälivaihtelua ja sitten jonkun verran sitä, että kuinka syvää se uni nyt oli ja kuinka syvää se ei ollut, mutta en mä sitä ihan hirveän orjallisesti kato. Että. Mutta tietenkin se vähän niin kuin antaa sitä palautetta siitä, että miten on esimerkiksi nukkunut, mitä mä pidän oikein hyvänä, että sitten mä pystyn itse reagoimaan siihen, että jos on ollut vähän niin kuin huonompi yö alla, niin sitten että osaa niin kuin vaikka ottaa sen siinä harjoittelussa huomioon, että jos on nukkunut huonosti, niin hermosto ei välttämättä ole ihan samalla tasolla ja voidaan muuttaa harjoitusta, mutta edelleen, että en kovin
orjallisesti. Että se on varmaan teillä paljon tarkempaa ja pidemmälle kehittyneempää erinäköisten sykekellojen ja veiden käyttö. No joo, kyllä sitä monenlaista härpäkettä on tässä vuosien aikana tullut kokeiltua ja kyllä sitä paljon apuakin on saatu ja itsellä on tietenkin tärkeimpänä on just nimenomaan tämä GPS-kello, mistä katon sykettä ja vauhtia ja aikaa, etenkin matkaa, että juoksen, osaan kontrolloida sitä oikeaa tehoaluetta harjoituksen sisällä ja itse toisena itse asiassa jopa niin kuin sykettä tärkeimpänä mittarina, niin on käytössä tämmöinen laktaattimittari, millä nimenomaan seurataan maitohappotasoja, eli näitä kuuluisia happoja, mitkä monesti loppusodalla näkee myös naamasta. Ja paljon tämmöisiä niin kontrolliharjoituksia, missä niin kuin tavoitellaan tiettyä tehoaluetta, että nyt kun käyn niin kuin mattotestissä hakemassa nämä niin sanotut niin kuin, kynnystasot, aerobinen ja anaerobinen kynnystaso, niin näihin sitten suhteutetaan tiettyjä vetoharjoituksia. Ja sitten laktaattimittarilla, niin sillä kontrolloidaan niin kuin tarkemmin sitä tehoaluetta kuin sitten taas sykkeellä. Että esimerkiksi jos mä juoksen 25 kertaa 400 metriä 40 sekunnin palautuksella, niin siinä 400 metriä aikana ei syke kerkeä nousemaan sinne niin kuin tehoalueelle, mutta sitten taas laktaatti kerkeä kyllä nousemaan. Että se niin kuin haetaan niin kuin toista tai niin kuin muitakin tarkentavia apuvälineitä siihen niin kuin tämän perinteisen sykkeen rinnalle. Ja sitten tulee seurattua muutamalla eri vermeellä unta ja palautumista. Että ehkä sieltä haetaan semmoisia niin kuin isompia trendejä, että missä vaiheessa niin kuin harjoitusviikot rupeaa enemmän näkymään siinä unessa. Ja sitten tietenkin, jos näyttää sille, että nyt on niin kuin tullut useampi päivä nukuttua tosi huonosti ja nukahtamisen kanssa ongelmia, niin sitten saatetaan ottaa niin kuin, että keventää seuraavaa päivää, mutta ei tämmöisiä niin kuin suoraan aamulla katsota, että miten tuli nukuttua, että mitä tänään tehdään, mutta että kyllä se niin kuin meidän lajissa niin se tietty väsymys kuuluu myös varsinkin tähän niin kuin talven harjoitteluun, niin ei sitä jo ihan jokaista huokausta oteta niin vakavasti. Joo, sä ilmasit tämän kyllä paremmin kuin minä äsken, mutta joo, mä yritin sitä samaa kyllä, että niitä ei todellakaan noin tarkasti, mutta semmoista yleistä trendiä just, että mihin suuntaan se on menossa, että mitä pitää tehdä. Miten tätä nyt varmaan kysytään monesti, mutta mulla alkoi kiinnostaa se, että kuinka iso merkitys niin kuin, unella on teidän suorituskykyyn? No ainakin itselläni kyllä sillä on vaikutusta. Ja mä tykkään itse mennä tosi niin kuin säännölliseen aikaan nukkumaan. Ja se on niin kuin harjoituskaudella huomattavasti helpompaa, mitä kesäkaudella, kun meillä kilpailut on aika myöhään. Monesti saattaa olla 8, 9, 9:30 aikaa jopa Euroopassa startteja, niin jokainen tietää, että ei silloin niin kuin sen päivän puolella unta saa. Ja että se niin kuin vuorokausirytmi muuttuu vähän kesällä siihen, että pyritään nukkumaan aamulla pidempään ja menemään myöhemmin nukkumaan. Että ihan se niin kuin 7:30 rytmi, mikä monesti tälleen niin kuin talvella on päällä, niin se ei kesällä aina onnistu. Mutta kyllä se niin kuin itselle ehkä niin kuin tärkeämpi on se niin kuin säännöllinen rytmi kuin sitten taas se, että tuleeko nukuttua niin kuin jonain yönä 7 tuntia vai jonain yönä 10 tuntia. Että pyrkii niin kuin menemään aika säännöllisesti samaan aikaan nukkumaan, niin sitten nukkuu sen mukaan, miten väsyttää. Mutta kyllä sitä aika hyvin herää ennen herätyskelloa kyllä. Joo, kyllä mä oon vähän samoilla linjoilla, että mulla tietenkin myös kesäsin on vähän vaikea pitää unirytmiä yllä, että kisat saattaa olla myöhään ja mulla aina kisojen jälkeen niin kroppa käy kierroksilla niin pitkään, että seuraavan yön unet voi unohtaa. Niin mutta ehkä mä vielä sitä enemmän, että jos se on
mulla saattaa parilla tunnilla heitellä niin kuin nukkumaan meno aika, mutta mä pyrin aina nukkumaan yhtä pitkään. Ja mä oon niin onnellisessa tilanteessa, että mulla ei ole mitään muuta kuin urheilu tällä hetkellä, mikä tarkoittaa sitä, että mä voin aamuisin nukkua melkein aina 9 saakka, että jos mulla on esimerkiksi huonon suunnittelun takia, niin nukkumaan meno venähtänyt jostain syystä, niin sitten mä voin paikata sitä sieltä loppupäästä, vaikka se ei tietenkään ihan sama asia ole, mutta kyllä mä oon totuttanut itseni siihen, että mä melkein aina nukun sen 8,5 tuntia, 9 tuntia, ja sitten, että missä kohtaa se tulee täyteen, niin se saattaa sillä tunnilla 1,5 heitellä vähän päivästä toiseen. Tuosta tulee mieleen, kun sä sanoit, että sulla ei ole tällä hetkellä mitään muuta kuin urheilu, niin, eli teillä molemmilla on kuitenkin semmoinen mahdollisuus, että pystytte tekemään huippu-urheilua päätoimisesti. Täällä oli semmoinen kysymys, että jos vielä pysytään hetki tuossa koronateemassa, niin minkälainen taloudellinen vaikutus teille on ollut tästä tilanteesta? Tai onko semmoista ylipäätänsä ollut vielä toistaiseksi? No, ei ehkä vielä ole semmoisia taloudellisia merkkejä ainakaan mun elämässä näkynyt, että mä luulen, että ne tulee vähän viiveellä ensi vuodelle. Ihan lähtien siitä, että varmaan samalla tavalla ei yritykset lähde sponsoroimaan. Ja sitten nyt jos kesällä ei ole kilpailuja, jotka on meidän liiton ensisijainen tulonlähde, niin sitten heillä ei ole varoja samalla tavalla tukea meitä. Ja toki en osaa sanoa, mitä valtio budjetissa on päättää, mutta voi toki olla, että sielläkin on rahat tiukalla, niin sitten se heijastuu myös meidän urheilijoiden apurahoihin, että mä luulen, että se tulee vähän viiveellä tämä taloudellinen vaikutus tähän mun arkeen, mikä tästä koronasta syntyy. Niin on itsellä ihan samalla linjoilla siitä, että se on niin kuin, pitää olla kiitollinen siinä, että tässä tilanteessa ollaan molemmat Ellan kanssa, että pysytään tekemään tätä päätoimisesti ja toivottavasti sillä ei ole omien yhteistyökumppaneiden taloudelliseen asemaan, niin ei ole suurta vaikutusta tällä koronatilanteella ja myös yhteistyö jatkuu tulevaisuudessa. Mutta kyllä ne, niin kun, se tulee näkemään vasta tota noin, niin tulevaisuudessa, että mitä vaikutuksia sillä oikeasti on. Mutta toistaiseksi kuitenkin niin kun kaikki hyvin siis kyllä. Molemmilla. Joo, kyllä. Tällä hetkellä kaikki hyvin. Se on hyvä kuulla. No, mites arki sitten? Mä ymmärsin, Topi, että sua kiinnostaa toi e-urheilu myös jonkin verran arjessa. Täällä oli tämmöinen kysymys, I-Tipi kysyy, että e-urheilu on nykyään suosittua nuorten keskuudessa. Näkyykö tämä teidän lajien ja yleisesti yleisurheilun harrastajamäärissä ja pelaatteko itse jotakin peliä? Vastaa ensin, että mitäs e-urheilua sulla tulee harrastettua, Topi? No kyllä tulee kaveripiiri on pitkälti urheilijoita, eri lajien harrastajia ja kyllä se, sitten kun puhutaan ammattiurheilijoista, että ei ole muuta siinä arjessa kuin ne harjoitukset ja ruokailu ja nukkuminen, niin monesti sitä tuntuu, että varsinkin tällä meidän miesten keskuudessa, niin sitten siellä vapaa-ajalla pelataan pleikkaria ja pidetään chattia tulilla ja kyllä siinä itsekin tulee vietettyä parhaimmillaan kyllä tunteja yhteen putkeen, että kun pääsee oikein zoneen, niin, mutta se on ihan mukavaa semmoista sosiaalista jutustelua siellä samalla, vaikka ei ole konkreettisesti samassa tilassa, niin myös tapa pitää kavereihin yhteyttä ja rupatella niitä näitä, kun siinä pelaillaan vaikka NR:n porukalla. Mitäs pelejä sulla tulee pelattua? No me oikeastaan niin kuin, kausi alkaa joulukuussa, kun julkistetaan tai marraskuussa, kun tulee uusi NHL-peli, ja meillä on siinä semmoinen kuuen kestävyyslaji harrastajan porukka, ja pelataan siellä
omalla joukkueella aina tota noin, niin pitkä talvi NR:iä ja sitten tuossa yleensä keväämmällä ruvetaan pelaamaan jotain näitä sotapelejä ja sitten taas kun uusi NR tulee syksyllä, niin aloitetaan taas siitä. Ja. Mutta kyllä tulee monen näköistä, mutta ollaan niinku enemmän sen niinku porukan kanssa, että ei sinänsä yksin ei tule koskaan kyllä pelattua, että aina sitten joidenkin muiden mukana. Onko sulla mitään ristiriitaa sen suhteen, että kannattaisiko vielä harkita e-urheilijan niin kuin ammattiuraa? Ne vissiin saa ihan hyviä palkintomasseja, niin minkä sorttiset lahjat sulla on siinä toiminnassa? Tuntuu, että jos joskus käyttänyt tunteja tähän niin harrastukseen, niin en tiedä kyllä, että pitäisikö tässä niin kuin triplata ja moninkertaistaa nämä määrät, että tässä nyt pystyisi kehittymään. Että kyllä tässä niin kuin aika lähellä lähtötasoa vielä ollaan, vaikka sitä välillä tulee nauriskeltua ihan muuta, mutta kyllä ne on ammattimiehiä, ketkä näissä hommissa pärjää, ja ei itse kyllä olen pitkään miettinyt, mistä se johtuu, mutta ehkä se on vaan kuuluu se toistojen määrä, niin ei vaan riitä. Tuleeko sulla seurattua sitten e-urheilua? No tulee itse asiassa joitain satunnaisia striimejä katseltua ja yhden podcastin tietyssä segmentissä aina puhutaan vähän e-urheilusta, niin sitä tulee kuunneltua jotain suomalaisten suorituksista, mutta ei sen kummemmin. Kuitenkin sen verran perinteinen kaveri on, että kyllä sitä mieluummin vai näitä ihan perinteisiä urheilulla ja katson telkkarista, kun sitten taas niin kuin tätä e-urheiluskeneä. Mites Ella? Ootko päässyt yhtään e-urheilun tai pelaamisen makuun vai käytätkö vapaa-ajan jotenkin aivan toisella tavalla? No kyllä, mulla on onneksi niin paljon vapaa-aikaa, että sinne mahtuu kaikenlaista ihan e-urheilusta lähtien, jos sitä siksi halutaan kutsua, että mulla kun tapasin nykyisen avomieheni, niin hänellä oli PlayStation 4 ja on edelleen, ja silloin mä oon päässyt tutustumaan tämmöisen pelaamisen makuun, ja kyllä mä en nyt ihan päivittäin, mutta melkein päivittäin niin jotain peliä pleikkarilla tai tietokoneella pelaan, että en toki, mulla ei pinna riitä siihen, että mä sitä tekisin tunteja yhteen putkeen, että mun sormien koordinaatio siinä pleikkarin ohjaimella on niin huono, että välillä mulla menee hermot siihen, että miten huono mä siinä on, ja sit pitää sulkee pleikkari vähäksi aikaa ja rauhoittua, että ei musta ei saa e-urheilu ammattilaista millään, mutta myös siihen, että mä olisin millään muotoa hyvä missään pelissä, niin siihenkin on ihan äärimmäisen pitkä matka. Mutta mä nautin siitä ihan hirveästi, että se on hyvää ajanvietettä, se on tosi erilaista ajanvietettä suhteessa niin kuin kaikkiin muihin mun harrastuksiin, että mun mielestä niin kun pleikkari ja sukkien kutominen, ne on hyvää vastapainoa toisille, että ne ei ole toistensa vihollisia. Se on itse asiassa ihan tuo aika hektistä puuhaa, kun lähtee tuollaisia kilpailullisia pelejä pelaamaan, niin ehkä sen tämmöiset niin urheilijat myös syttyy semmoisista, että saa sitä semmoista kilpailun tuntua ja haluaa pärjätä ja myös niin kuin toivottavasti kehittyä vuosien aikana näissä hommissa, että semmoista niin kuin, se on ainakin itseänsä myös kiehtoa. Niin, se on yllättävän suosittua, mä oon ymmärtänyt niin kuin aika lailla monessakin eri urheilulajissa, että ammattilaiset, että niillä on paljon aikaa niin kuin tarvii palautua ja siihen chillailuun, niin pelaaminen voi olla ihan hyvä ratkaisu. Taikka sitten sukkien kutominen. No mites toinen osa tuosta kysymyksestä? Se oli vähän eri asiaan kohdistuu, vaikka onkin samaa teemaa. Eli näkyykö e-urheilun suosio teidän lajien ja yleisesti yleisurheilun harrastajamäärissä? Onko jommallakummalla näkemystä siihen, että miten teidän lajien harrastajamäärät on kehittynyt? Itse varsinkin edustan meistä tämmöistä niin kuin vanhan kansan silmissä niin kuin oikein perinteistä
kestävyyslajia ja ihan tällä ei ole suoraan sanotaan, niin eihän tämä nyt kovin mediaseksikäs laji ole, kun tuolla painetaan räkä poskella, niin kyllä mä ymmärrän sen, että kaikki nuoret ei niin kuin ole heti tota noin, niin vetämässä äitiä ja isää hihasta, että musta tulee kestävyysjuoksia, vaan niitä virikkeitä on vähän enemmän tarjolla tällä hetkellä kuin aikaisemmin. Niin. Mutta toivon kuitenkin sitä, että me pystyttäisiin niin kuin lajina tekemään tästä niin kuin kiinnostavaa ja nimenomaan sitä, että sais sen niin kuin tämmöisen seurojen ammattimaisemman toiminnan kautta tehtyä niin kuin harjoitusporukoita, jossa olisi niin kuin nuorten mukava kasvaa tämän lajin pariin ja myös tuoda se esille, että ei tarvi heti 12-vuotiaana päättää, että mikä sun päälaji tai harrastus tulee olemaan, että semmoinen niin kuin urheilulajien vaihto onnistuu myös myöhemmällä iällä, niin siihen kannustaminen niin kuin on kyllä itsellä mielessä, että sitä niin kuin sen kynnyksen pienentäminen olisi hieno asia nähdä. Niin, kyllä mä oon tässä kanssa vähän samaa mieltä. Tietty, mä en ole mitenkään perinteikkäässä suomalaisessa lajissa, että korkeushyppy on aina ollut tosi pieni laji, ja mä en koe, että e-urheilua on syyttäminen tästä meidän lajin pienuudesta, että kyllä ne syyt on jossain muualla, ja ehkä niin kuin juurikin sitä, että se, että annettaisiin niin kuin nuorille ja lapsille niin kuin aikaa harrastaa monia urheilulajeja, että ei tarvitsisi tosiaan silloin 12-vuotiaana päättää, että mitä musta tulee tai että mitä urheilulajia haluaa harrastaa. Että vaikka mulle itselle oli tosi pienestä pitäen ihan selvää, että korkeushyppy on se, mitä mä haluan tehdä, niin että se ei kaikkia pakotettaisi siihen samaan muottiin. Että mun mielestä Topi on ihan loistava esimerkki siitä, että ei vain yleisurheilun sisällä joku vaihtanut lajia, vaan tuli ihan toisesta lajista yleisurheiluun. Ja se ei ole ollut esteenä millekään asialle missään mielessä. Että jos jossain lajissa koetaan erityistä harrastajien vähyyttä, niin kyllä mä ehkä mieluummin lähtisin sitä kautta, että lähdetään kehittämään sitä omaa toimintaa, kun sitten taas, että osoitettaisiin sitä syyttävää sormea johonkin toiseen lajiin, että noi on nyt vienyt ne meidän harrastajat. Että. Just näin. No teettekö te henkilökohtaisesti sitten niin kuin jonkinlaista semmoista työtä niin kuin näiden teidän omien lajien eteen? Että olette sitten niin kuin jossain junioritoiminnassa tai jossain leirissä tai jollain muulla niin kuin tavalla, paitsi sitten niin kuin sen oman urheiluuran ja esikuva-aseman kautta, niin te olette sitten konkreettisesti siellä ruohonjuuritasolla jollain lailla messissä? No kyllä on kiitollinen siitä, että on päässyt oman valmentajan ja oman Janne kautta vetämään tiettyjä harjoituksia, tämmöisiä niin kuin luentopäiviä aina. Aina syksyisin on ollut yleensä muutama tämmöinen setti jollekin tota noin, seuran junioreille ja pidetty siinä yleensä joku luento niin kuin omasta urasta ja omasta tarinasta ja sitten joku harjoitus päälle. Ja nimenomaan Ella puhui tästä, että mullakin aikoinaan oli suunnistus päälajina ja sitten vaihdoin yleisurheiluun, niin aina pyrkinyt tuomaan sitä omaa tarinaa esille ja sitä kautta myös kannustamaan niitä nuoria, että pitää sen niin kuin monipuolisen lajitausta mahdollisimman pitkään ja sitten niin kuin ei pelkää sitä, jos tässä vaihtaa lajia, niin mitä mulle käy, vaan uskaltaa antaa itselleen aikaa ja mennä kohti niitä omia unelmia ja tavoitteita, että ne voi kuitenkin vuosien aikana muuttua ja mulla ne muuttu suunnistuksesta yleisurheiluun ja sillä tiellä ollaan edelleen. Joo, kyllä mäkin olen jonkun verran mun oman seuran kautta
että meillä tota noin Tampereen pyrinnössä on mun mielestä ihana tämmöinen systeemi, että meillä on näille kärkiurheilijoille on aina annettu tämmöinen niin kuin kummiryhmä, että se on tietty nuorten tai lasten yleisurheiluryhmä, jolle me käydään 2-3 kertaa vuodessa vetämässä erinäköisiä harjoituksia ja sen lisäksi järjestetään sitten vielä erikseen tämmöistä lajikliniikkaa. Ja, mä käyn Tampereella vetämässä korkeuden lajikliniikkaa aina osittain. Siinä on muutama muu korkeushenkilö mukana myös vetämässä sitä ja sitten tota, mun tämmöisiä ehkä lempparijuttuja on ollut ruohonjuuritasolta 2 vuotta takaperin korkeuskarnevaaleilla. Mä olin vetämässä nuorten ryhmää ja sieltä sitten tämmöinen yksi nuori tyttö tarttui tota noin mun matkaa ja sillä tavalla, että mä oon päässyt vetämään hänelle tekniikkaharjoituksia tässä nyt 2 vuoden ajan ja se seuraaminen sitä, että miten paljon hän on kehittynyt tässä matkalla, niin on kyllä ollut ihan mahtavaa ja mä koen, että se ruohonjuurityö on semmoista ihan parasta yleisurheilussa, että se, että pääsee näkemään sitä niiden lasten, nuorten tai aikuisten iloa siitä, että ne pääsee liikkumaan ja tekemään ja onnistumaan, niin se on ihan jotain maagista, että se on et, niin, se on vaan tosi siisti. Miten Topilla, minkälaisia fiiliksiä sulla herää niin kuin noista käynneistä? No kyllä no, siis se on hieno nähdä, että miten sitä pystyy niin kuin omalla läsnäolella, omalla tarinallaan niin kuin avaamaan nuorten silmiä siitä, että ihmiset innostuu niistä asioista ja ei ainakaan niin kuin ole tullut sellaista tunnetta, että pelottelisi nuoria näillä omilla lajivalinnoilla ja kertoo sitä vaikka työmäärää, mitä on tullut tehtyä näiden asioiden eteen. Että totta kai niissä pitää olla rehellinen, mutta ei se kannata lähteä hirveästi ampumaan yli, ettei pelottele niitä nuoria. Että kyllä niin kuin pitää kannustaa ja aina niin kuin meidän isä aina sanonut sitä, että oli sitten asia kiinnostuksen kohde sitten viulunsoitto tai urheilu, niin ne aina tukee, niin niinhän se näissä asioissa täytyy mennä, että aina se toivoo, että kenen tahansa lähipiiri tukee niitä omia valintoja ja oli sitten tota noin, nuori siinä, tota noin, niin, kelle luennoi, niin toivoo, että saa itse tehdä sen päätöksen, että mitä lajia tai mitä kiinnostuksen kohdetta sitten haluaa ruveta viemään eteenpäin, niin siihen hän myös pystyisi. No, Rentalla on tästä hyvin niin kuin tavallaan päästään tämän teeman kautta siihen vähän nivomaan yhteen, että Rentallekin on tärkeää, että Rentan urheilijat toimii esikuvana nykyisille ja tuleville sukupolville. Sitten tuossa oli aikaisemmin puhetta siitä digitalisaatiosta, niin itselle näin tavallaan markkinointipuolen ihmisenä tulee mieleen myös se, että miten niin kuin urheilijan rooli ja työ esikuvana ja tämä meidän nyky maailman someympäristö, niin miten se näkyy niin kuin teidän tekemisessä? Oletteko te kuinka aktiivisia eri somekanavissa ja oletteko te yhteyksissä niin kuin siellä näihin junnuharrastajiin kautta teidän faneihin yleensä? Minkälainen Topilla on suhde sosiaaliseen mediaan ja faneihin sitä kautta? No kyllähän sitä pystyisi olemaan varmasti paljon aktiivisempi siellä, että itse on en koe olevan mikään somevaikuttaja tai influensseri, että pyrin pitämään sen mahdollisimman niin kuin oman näköisenä ja semmoisena niin kuin tuomaan niitä hyviä ja huonoja hetkiä sinne niin kuin tämmöisen mahdollisimman rehellisenä ja varsinkin semmoista niin kuin työnteon kulttuuria
tuomaan esille, että ei koko ajan tarvitse olla vaan kivaa ja hymyössä suin, että sitä, se on kuin niin semmoista grindaamista päivästä toiseen ja että ei halua tuoda semmoista pelkästään semmoista niin kuin kiiltokuvamaista arkea sinne esille ja mutta ei, päivitykset on ehkä varmaan keskimäärin kerran puolisotoista viikossa tai jotain vastaavaa ja jotain storya sinne laitan, että kyllä sitä varmaan pystyisi olemaan aktiivisempi ja pyrin vastailemaan aina varsinkin kesäisin kilpailujen jälkeen kaikkiin tsemppiviesteihin ja ehkä talvella vähän harvemmin tulee katseltua niitä postilaatikoita sieltä, mutta kyllä siellä on niin kuin mukava saada kommenttia ja totta kai niihin on myös niin kuin asianmukaista vastata. Miten Sella käyttää somea? No, mäkään en ole ihan äärimmäisen aktiivinen somettaja. Mulla ei ole mitään muita somekanavia kuin oikeastaan Instagram. Ja siellä mulla on semmoinen pyrkimys myös semmoiseen todenmukaiseen sisältöön, että se olisi niin kuin hyvin minun näköistä ja ihan just kaikkia fiiliksiä sinne, tai niin kuin, sen fiiliksiä laidasta laitaan, että olisi just sitä, että ei ole vaan niitä hyviä hetkiä, koska urheilussa on paljon muutakin ja useimmiten paljon enemmän kuin vaan niitä huippuhetkiä löytyy niitä tavallisia ja ei niin hyviä ja sitten vähän parempia kuin tavalliset päivät ja sellaista, että en myöskään pidä itseäni somevaikuttajana millään tavalla, mutta mä koen, että se on mulle hyvä tapa myös semmoiseen, niin kuin, ei nyt ehkä päiväkirjan pitoon, koska siihen se on mulle vähän turha julkinen alusta, mutta sellaiseen, että mä saan niin kuin itsellekin aina välillä avattua, että hei, että mitä tässä jutussa nyt oli kyse, että jos joku kisa on mennyt huonosti ja mä sit siitä niin kuin teen jotain julkaisua ja käyn sitä lävitte, niin se on myös itselle semmoista asian läpikäymistä ja ehkä myös mentaaliharjoittelua jossain mielessä. Mutta että voisi olla aktiivisempikin tietenkin, mutta mä koen, että mun somen käyttö on tällä hetkellä mun näköistä ja mä en haluaisi sitä millään muulla tavalla. Onko sulle, niin kuin ottaako ihmiset yhteyttä sitä kautta? Kyllä mä koen, että ihmiset ottaa muun yhteyttä sitä kautta ja pyrin tietenkin siellä vastailemaan heidän viesteihinsä erityisesti just kesällä, että kisojen jälkeen niin kaikki viestit luen ja parhaan kykyni mukaan niihin vastaan, mutta sitten siellä on myös jonkun verran sellaista, mitäs tämä nyt ilmaisisi, sellaista ei yleisiin tämmöisiin hyviin normeihin menevää viestintää, että... Eli häiriköintiä. Törkyä. Törky on hyvä sana, joo, törkyä, siellä on jonkun verran törkyä. Ja sitten tietenkin ne mä pyrin jättämään niin kuin omaan arvoonsa ja tällaisiin viesteihin, jotka mä koen niin kuin loukkaaviksi tai muuten epämiellyttäviksi, niin en niihin vastaa ihan rehellisesti. Että mä luulen, että somessakin se törkyn määrä on vakio, teki mitä tahansa, niin mä yritän suhtautua siihen sillä tavalla. Topi, tuleeko sulle törkyä? No, toki mitä vaan tälle, mitä tälle niin kuin keskusteluiden pohjalta niin kuin muidenkin naisurheilijoiden kanssa tästä joskus kuullut ja jutellut, niin siihen peilaten niin ei läheskään niin kuin sitä määrää mitä niin kuin valitettavasti naisille tulee, mutta kyllä se niin kuin itsellä ehkä enemmän ne viestit, mihin ei tule vastattua, on sitten sellaiset niin kuin aika spesifit kysymykset, vaikka jostain harjoitusvauheessa tai sykkeistä, niin niitä en lähde siellä ihmisille avaamaan, että pidän ne niin kuin yksityisenä tietona. Ja sitten taas tuollaiset törkyviestit, niin niitä ei tule avattua.
Niin kai se tässä näkyy myös niin kuin aika selkeästi se tavallaan se semmoinen aika vahvasti niin kuin epätasa-arvoinen asema myös niin kuin mies- ja naisurheilijoiden välissä. Mutta voisi kai todeta yksinkertaisesti niin, että ihmiset siellä netissä kuin muutenkin, niin miettikää ja käyttäytykää. Ja ei se ole sen kummempi kuin se, että sä sanot jollekin päin kasvoja, niin ihan samalla lailla netissä voi pahoittaa mieliä, joten törkyviestit voisi itse kukin niin jättää sinne ihan omalle kovalevylleen vaan. Kyllä. Joo, ja ehkä ennen kaikkea siihen, että niin kuin jos muistaa sen, että ne ihmiset, joille sä laitat viestiä, että ne ei ole vaan nimiä ruudulla ja hymykuvia, vaan ne on ihan oikeita ihmisiä siellä käyttäjänimen takana, jolla on tunteet, jolla on siviilielämä ja omia erinäköisiä heikkouksia. Ja kyllä ne tuntuu pahalle sille, että vaikka siihen oppii aika hyvin suodattamaan sen törkyn sieltä pois ja niin kuin, että ei välitä siitä, mutta välillä sitten joku aina onnistuu osumaan semmoiseen hyvään hermopisteeseen ja sitten se tuntuu pahalle, että muistaisi sen, että se on ihminen, jolle sä oot laittamassa sitä viestiä, että eikä mikään botti. Kyllä, hyvin sanottu. Ihmisistä ja persoonista ja yksilöistä puheen ollen, niin me tehtiin tuossa aikaisemmin teidän kanssa tämmöiset rentalle tämmöiset esittelysivut. Tässä jos lyhyesti mainostaa, niin ne löytyy osoitteesta renta.fi/teamrenta ja sieltä rentan ylävalikosta niin yrityspalkin alta. Siellä kerroit, Ella, semmoista, että sua kiinnostaa politiikan tutkimus, niin ootko nyt seurannut politiikkaa näinä aikoina, kun maailmassa tapahtuu kauheita vauhtia isoja asioita? No mä luulen, että me kaikki ollaan seurattu politiikkaa tässä viimeisen kuukauden aikana kiinnostuksen kohteista huolimatta, mutta olen, totta kai olen. Ihan kotimaata ja sitten tietenkin Eurooppaa ja ihan globaalistikin, mutta toki nyt aika yleisellä tasolla, että en ole mennyt mihinkään yksityiseen poliittiseen kriisiin sisälle, että kaikki on niin, tai tietenkin kaikilla on nyt mielessä, että miten tämä vallitseva kriisi saataisiin hoidettua, niin sitä löytyy aika paljon ja siihen se mun poliittinen lukeminen on myös keskittynyt. Minkälaisilla silmillä olet seurannut maailmassa nyt? Oli yksi semmoinen otsikko, joka nosti tavallaan näitä maailman naisjohtajia esiin, että moni heistä on tehnyt niin kuin hyvää työtä tämmöisen kriisin keskellä, niin minkälaisin silmin olet seurannut niitä keskusteluja? Mielenkiinnolla tietenkin, että on aina mielenkiintoista lukea ja nähdä, että miten erilaiset ihmiset reagoi eri tilanteisiin ja miten ne hoidetaan. Ja sitten, jos nyt puhutaan, niin kun, että miten eri maiden johtajat on reagoinut, niin myös sitten se, että miten eri maiden kansalaiset on reagoinut näiden omien johtajiensa toimiin, että semmoisella mielenkiinnolla ja tietenkin halulla oppia ja ymmärtää entistä enemmän. Me voitaisiin tässä loppuun. Me ollaan tosi mielenkiintoinen tunti, reilu tunti alkaa olemaan tässä jo teidän kanssa takana. Ja vaikka tekisi mieli jutella vaikka ja mistä teemoista teistä teidän kanssa eteenpäin, kaksi fiksua nuorta urheilijaa, niin otetaan vielä loppuu muutamia tosiaan Rentan Instagramiin ja Facebookin kautta tulleita näitä yleisökysymyksiä. Nämä on tämmöisiä vähän irtonaisempia, niin voitte
vastata, osa on osoitettu tietylle tyypille ja osaan voitte vastata molemmat. Vähän tämmöisiä lyhyempiä tähän loppuun. No ensinnäkin Hanna 07 on kysynyt, että minkä ikäisenä aloititte yleisurheilun? Sitä vähän tuossa sivuttiin, mutta vastatkaa ilman muuta niin vielä kertalle. Ella. No, jos joku ei vielä tiennyt, niin mun perheestä tästä lähisuvusta löytyy entisiä urheilijoita, ja sitä kautta urheilu on ollut aina osa mun elämää, että mä oon pienestä pitäen, mutta on viety noin urheilukentälle leikkimään, mutta urheilukouluun mä oon varmaan ensimmäisen kerran mennyt joskus 7-vuotiaana, ja ensimmäinen harjoitusohjelma mulle on tehty joskus 14-15-vuotiaana. Että siitä voi sitten valita, että mikä lasketaan aloittamiseksi. No mites Topi? No mullakin on vähän oikein yksiselitteistä vuotta, että mä oon aikoinaan harrastanut monenmoista lajia, niin jalkapalloa ja salibändiä. En suunnassa pysynyt koko ajan mukana, mutta niin kun on kuulunut myös se, että on käynyt 10 vanhana juoksemassa satunnaisia yleisurheilukisoja ja sitten oikeastaan 2012 vuodesta eteenpäin kävin juoksemassa yleensä aina keväisin niin kuin SM-maastot toukokuussa ja sitten suunnistin kesäkauden ja aloitin sitten elokuun lopussa kävin juoksemassa jonkun ratakisan, että pääsin ikäluokan SM-kisoihin ja sieltä sitten nuorten ruotsiotteluun, että oli hyvin ytimekkäitä nuo yleisurheilukaudet, mutta sitten oikeastaan 2015 juoksin vasta ensimmäiset estekilpailut ja silloin sitten rupesin funtsimaan, että mitä tälle lajivalinnalle tehdään, niin oikeastaan 2017 oli sitten ensimmäinen vuosi, milloin panostin täysillä yleisurheiluun, että niin kuin pääpainona historia ei ole kovin pitkä, mutta ensimmäiset startit taitaa olla jostain 2005 vuodelta. Hmm. Sitten oli Ellalle kysymys, nimimerkki RR kysyy, että oletko koskaan ajanut traktoria tai työkonetta? No, tämä on nyt sitten varmaan se lähisukulainen. Äiti, kyllä sä tiedät, että olen ajanut traktoria. Ei kommentoida asiaa sen enempää. Onko tässä joku tarina? Nyt tässä vähän niin kuin haiskahtaa ainakin tarinalle, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut. No, lähinnä nyt siihen, että mun äiti ei pidä mua mitenkään äärimmäisen kätevänä käsistäni ja siihen kuuluu myös sitten tämmöiset erinäköiset traktorien ja muiden laitteiden ajamiset, niin, mutta että olen ajanut traktoria en kovin montaa kertaa ja edellisestä kerrastakin on aika kauan aikaa, mutta että lähinnä se nyt pohjautuu tähän, että äidillä ei ole luottaa mun silmäkäsikoordinaatioon. Se on aina mukavaa, kun äidit tai isät tulee trollailemaan tämmöisiä, että oli se sitten somessa pienimuotoisemmin tai pikkusen hassuttelemaan podcastiin, mutta me Rentan Nikolta tuli sellainen sivuhuomautus, että eiköhän tarvittaessa niin järjestetä jonkinlainen tilaisuus myös työkoneen käsittelyyn sitten, että Topi, sä oot tainnut käydä Renta Challengeissa, mutta oliko niin, että Ellalla tämä on vielä edessä? Joo, kyllä on. Että meillä piti tänä keväänä olla Renta Challenge alla, mutta sitten asioita tapahtui ja se piti siirtää noin myöhempään ajankohtaan, kun voidaan taas nähdä ihmisiä. Kyllä. No nähdään sitten myöhemmin, eiköhän se vielä järjesty ja saadaan selville, että minkä sortin työkoneita siellä sitten tulee käsittelyyn. No Topille oli semmoinen kysymys, että Anna Korpi kysyy, Topi, ootko ehtinyt vielä suunnistamaan ja nähdäänkö sut vielä suunnistuskisoissa? Kyllä mä oon joka vuosi käynyt juoksemassa ja oikeastaan viime vuosi 2019 oli semmoinen niin kaikista hiljaisin vuosi, että kävin keväällä juoksemassa Tiumeilla suurviesti Ruotsissa tälleen huhtikuun lopulla ja sitten seuraava startti olikin vasta lokakuussa ja tänä vuotena olisi ollut
vielä hiljaisempi, että oli tarkoitus jättää Jukolan viestiä tiuvilla molemmat välistä ja sitten syksyllä juosta muutamia viestejä. Ja se on nytkin, tietenkin kaikki suosituskilpailutkin on nyt keväältä peruttuna ja Jukola on siirretty seuraavalle vuodelle. Että sitten kyllä syksyllä tekee mieli taas käydä varmasti suunnistamassa ja enemmän semmoista niin kuin mukavaa luonnossa liikkumista ja harrastamista. Mutta saa nähdä, että jos sitä joku päivä vielä niin haluaa siinä kokeilla rahkeitaan ja varsinkin tuommoiset niin kuin seuraavien sit itseä kiinnostaa, että mentu Helsingin suunnistajissa on hyvä nuori porukka ja paljon kavereita siinä ympärillä, niin kivahan siinä olisi vielä sen verran reenata, että mahtuisi joukkueeseen. Tällä hetkellä tekee varmasti tiukkaan päästä 7 henkilön joukkoon Jukolan viestiä, mutta kyllä se toivottavasti niin kuin saa ne vanhat rutiinit sieltä vielä kaivettua harjoittelun kautta. Eikö teillä ole Rentan kanssa niin juoksujoukkue? Olisiko siinä niin kuin mitään saumaa, niin lähtee johonkin onko tämmöisiä yritystapahtumia? Siis mehän puhut tällä hetkellä viime vuoden Vantaan yritysmaratonviestin voittajalle ja olin yksi Rentan joukkueen jäsenistä ja me tosiaan voitettiin siellä tämä maratonviesti ja ollaan sinne tänäkin vuonna lähdössä mukaan ja lähdetään puolustamaan mestaruutta. Aivan oikea homma. No sitten oli semmoinen kysymys koskien varusteita, että kuinka varusteet on muuttunut vuosien saatossa ja onko tulossa jotain uutta tekniikkaa esimerkiksi kenkiin vai hyppääkö Ella yhtä korkean riman yli 50-luvun ja 2020-luvun kengille? Ella saa vastata tähän. No, mä en osaa sanoa, että mitä teknologiaa tai tekniikkaa tulevaisuudessa on tulossa. Mä en ihan rehellisesti tiedä, mutta 50-luvun piikkarit on niin laittomia vehkeitä kuin olla ja voi, korkeuspiikkarit ainakin, että niillä ei nykyisillä säännöillä saisi edes hypätä. Et ne on ollut hyvin erilaisia kenkiä silloin, kun ne on nyt. Ja niin kun, jos tullaan vähän lähemmäs nykyhetkeä 50-luvulta, että tuonne 70-80-luvulle, kun mun valmentaja Jouko Kilpi on hypännyt korkeutta, niin silloin esimerkiksi hän on aloittanut korkeushyppuuransa niin, että vain ponnistavassa jalassa on ollut kantapiikit ja vapaassa jalassa on sitten ollut joku pituushyppypiikkari tai juoksupiikkari, että se on ollut semmoinen hyvin muutoksessa oleva kenkä tässä viimeisen vuosisadan aikana, mutta mä en osaa sanoa, että onko siihen tulossa 2020 jotain uutta ja mullistavaa. No sitten Aholan Janne kysyy, ja tähän voitte tietysti molemmat vastata jyväskyläläisinä, että onko Jyväskylä hyvä paikka huippu-urheilijan asua? No ainakin itse on 2016 tänne ajauduin ja en ole kyllä katunut sitä, että jos kyllä tämä on niin kuin nyt varsinkin tänä korona-aikanakin näyttänyt sen, että voitaisiin sanoa, että tämä on Suomen liikuntapääkaupunki, että täällä on kyllä hyvin meille molemmille Ellan kanssa hoidettu harjoituspaikat kuntoon ja tälleen niin kuin itse, kun asun tässä ihan lähellä Jyväsjärveä, niin tästä on kyllä mahtava lähteä juoksemaan ja harjoituspaikat on lähellä ja se niin kuin ylimääräisen kulkemiseen ei mene aikaa, mitä tuolla pääkaupunkiseudulla tai siihen tottuu, että joka paikkaan menee aikaa ja kaikki on täällä niin kuin palvelut ja harjoituspaikat on ihan niin kuin 10 minuutin pyöräilymatkan säteellä, niin kyllä tämä on, voin suositella kyllä kaikille tätä paikkaa. Joo, kyllä mäkin. Mä en ole ihan niin kauan vielä asunut, että mä oon 2018 muuttanut vasta Jyväskylään, mutta kyllä mäkin pidän Jyväskylää tosi hyvänä paikkana asua liikkuvalle ja urheilevalle ihmiselle, että jos katsotaan tilannetta tämän nykyisen kriisin ulkopuolella, niin täällä on tosi hyvin liikuntapaikkoja, täällä on liikuntapaikat tosi hyvin auki ja niitä huolletaan mun mielestä paljon, tai siis niin hyvin, että siellä niin kuin, että koskaan ei puutu mitään, että mulle tietenkin niin kuin Hipposhalli ja Harjun kenttä on ne pääpaikat, missä mä harjoittelen, niin
kummastakin paikasta on aina löytynyt just ne asiat, mitä mä tarviin aina tiettyihin harjoituksiin. Oli ne sitten lapioita ja lanaa niin kuin hiekkakasalle tai korkeuspaikalle tietenkin telinettä ja rimaa tai jotain muuta vastaavaa. Että kyllä mä koen, että täällä on asiat tosi hyvin hoidettu. Sitten voitaisiin melkein päättää tämmöiseen mielenkiintoiseen kysymykseen tähän yleisöosioon. Täältä muutama jää väkisinkin yli käyttämättä. Annika Mariaa kysyy, että oliko teillä nuorena vaihetta, jolloin tulokset ei vaan parantuneet? Miten pääsitte siitä yli? Aloita vaella. Ja mä tässä rupesin just miettimään, että mikäköhän se mun tuloskäyrä on ollut. Mutta jos mä en ihan väärin muista, niin mulla on jossain 2013-14 tiedoilla sellainen, että mulla oli 2 kesää sama ennätys, 172. Tietenkin, kun ekana, taisi olla vuosi 2013, kun mä hyppäsin sen ensimmäisen kerran, niin se oli siisti juttu, mutta sitten seuraavana kesänä, kun mä en pystynyt kuin sivuumaan omaa ennätystäni, niin tietenkin se, niin kuin se harmitti ja se nuorta urheilijaa otti päähän, kun niin kuin tämmöinen tulosvarmuus oli parantunut, että mä pystyin hyppäämään sen 170 paljon useammin kuin edellisenä kesänä, mutta en sitten sata sitä 172, mutta siinäkin semmoinen usko siihen prosessiin oli ehkä se isoin juttu, että sitten seuraavan kerran, kun kisakentille pääsin, niin mä hyppäsin sitten siinä kesänä 183, että ennätystä parannettiin sitten 11 senttiä saman tien, niin sen jälkeen ei tuntunut enää ihan niin pahalta se, että siellä oli 2 kesänä peräkkäin ollut se 172 PB-lukemana. Mutta ei mitään sen isompaa varsinaista taantumaa ollut, että se on ollut se ainoa, joka mulle tulee heti kättelyssä mieleen. Itsellä on aika samantyyppinen tilanne, että 2015, kun ensimmäistä kisaa juoksin, niin silloin juoksin 853, 852, ja sitten seuraavat estekisat tuli 2017 vuotena 837, ja sitten on tultu semmoinen noin 9 sekuntia per vuosi aina tiputettu aikaa, ja että niin kuin semmoista tasaantumista ei ole vielä nähty, mutta tietenkin tästä eteenpäin joka ikinen sekunti on tiukemmassa mitä aikaisemmin, mutta varmaan niin kuin nuorempana, kun päälaji oli suunnistus, niin silloin sen niin kuin suoritusten analysointi oli huomattavasti haastavampaa, mitä niin kuin estejuoksussa, että siinä tulokseen vaikutti moni muu tekijä myös kuin se itse fyysinen vireystila ja fyysinen kunto. Mutta kyllä siellä niin kuin siinä aikana varsinkin niin kuin, tai pystyi menemään fyysisesti eteenpäin ilman, että se suoraan tuli kilpailutuloksiin, että se taitoelementti on niin vahva suunnistuksessa, ja se ei koskaan ollut oma vahvuus, ja pyrin menemään se fysiikka edelleen, ja toki sain siellä hyviä suorituksia tehtyä, mutta kyllä siellä minusta tuli myös hakattua päätä seinään useampana vuotena. Otetaan vielä yksi jokerikysymys täällä. Mä vähän muokkaan tätä omilla vapauksillani. Täällä on Mynttinen kysynyt, että kumpi teistä voittaisi seipään heitossa, mutta käännetäänpä tämä kysymys sillä lailla, että voitte esittää ihan leikkimielisen arvion, että kuka Team Rentan urheilijoista voittaisi seipään heitossa. Eli kerran taas vielä, että siellä on Ella Junnila, Topi Raitanen, ratamoottoripyöräilijä Kimi Patova, on paralumilautailija Matti Suurhamari ja sitten sen lisäksi on Anita Korva, maastohiihtäjä ja sitten on vielä Kristiina Mäkelä. Niin kuka näistä 6 niin voittaisi seipään heitossa? En tiedä, että minkälaista, tarkoitetaanko tässä aidan seivästä vai tuollaista seiväshyppyseivästä.
onko Topilla valistunutta arviota tämmöiseen loppuhassutteluun? No, täällä Jyväskylässä, kun on nyt päässyt viimeiset vuodet asumaan ja tuolla Harjun kentällä aina Kimmo Kinnusen kanssa tulee jerryä heitettyä ja kyllä siinä on muutama tikku lentänyt itselläkin nurmeen ja muutamia tipsejä sieltä saatu. Ja totta kai tässä täytyy itse varmasti laittaa betsit oman nimen alle ja katsoa, että onko niistä Kimmon vinkeistä ollut apua, että vaikka nyt seipäheistä ei ollut puhuttu, mutta jotain lainalaisuuksia tukialan pitämiseen on tullut opittua, mutta ihan mielenkiintoinen kysymys kyllä. Mites Ella, mitä luulet? Kyllä mä lähden kanssa tämmöisellä itsevarmalla asenteella, että mä luulen, että mä voitan, että tässä Topi hyvin mainitsikin jotain jalan pitämisen ja korkeushypyssä kanssa sillä on jotain tekemistä, että se ponnistava jalka pitää ja on niin kuin pönkkä pysyy, niin mä luulen, että mä voitan. Tämä on ihan mun laji. No niin, vääriä vastauksiahan tässä kysymyksessä ei ole. Kiitos tosi paljon sekä Topi että Ella tästä podcast-nauhoituksesta. Olisiko teillä vielä tähän loppuun, ennen kuin nauha stoppaa, niin terveisiä ihmisille, jotka siellä kuulolla on tähän tulevaan kevääseen ja kesään? No ei kai tässä muuta voi toivoa kuin, että pysykää terveinä ja nähdään kesän kisoissa, kunhan niitä saadaan kalenteriin laitettua. Ja mutta kuin hyvää kevään ja kesän jatkoa kaikille. Kyllä, juuri näin, että jahka sinne kentälle päästään ja katsojat pääsee katsomaan, niin tulkaa ihmeessä. Näihin tunnelmiin päätetään Renttaaja-podcastin jakso numero 3 ja muistuttelen tosiaan vielä, että lisää infoa kaikista Rentan urheilijoista löytyy renta.fi/teamrenta. Ei muuta kuin sinne tsekkaamaan muun muassa Topi Raitasen tämä paljon puhuttu Renta Challenge. Kiitoksia ja ensi kertaa.